Doosan 235 LCR vitossarja. Tämä on 2020 vuoden malli. Tuntimittarissa 2300 tuntia. Käydäänpä katsomassa, miltä näyttää. Koneessa on Enkkonin EC226 S70 ylä- ja alakiinnike ja Gearstadin Pikaliitin S70 kiinnikkeellä. Enkkoni on EPS:llä. Tuolta löytyy lisähydrauliikat. Siitä ja sitten toiselta puolelta myös. Siitä. Tämä on tämän näköinen. Lincolnin keskusrasvari on siinä. Tässä on CE-kilpi. Eli 2020 vuoden malli. Ensimmäinen huolto on tehty 2021. Katsotaanpa sitten alakerta. Se on 800 milliset laput. Tässä on kuvaus, miltä se näyttää niin etupuolelta alhaalta. Katsotaan tää ulkopuoli toiselta puolelta. Ja sitten takapuolelta vielä myös alta katsottuna. Ja toiselta puolelta. Sellainen. Katsotaanpa peltien alta. Siinä on akut, päävirtakatkaisija. Siinä löytyy ilmasuodat. On LED-valot. Tuossa on sivuvilkku takapuntissa ja myös takana. Ja tuossakin on kamera. Käydäänpä vielä ylhäällä kurkkaamassa. Siinä se käy. Käydä sisällä kurkkaamassa, mitä täällä näyttää. Siinä on Webasto. Tuntimittari on siinä. Tosiaankin 2304 tällä hetkellä mittarissa. Kurkataanpa penkin kunto. On tuon näköinen. Siinä on stereot. Se on mattoit. Täällä se näyttääpi tuolta. Enkkonin kahvat. Peruutuskamera päällä. Painetaan tuosta, niin nähdään normaalimittarista. Sellainen kone tällä kertaa. Kiitoksia kun katsoitte. Heippa!